hyvääpä huomenta tai sen kaltaisia asioita. Tämä on kauan luvattu, vieläkin kauemmin pyydetty tutoriaali siihen, miten Explain 11 konfataan lähinnä lisäämällä sinne asioita. Miten asennat lentokoneen, miten asennat maisemia, miten asennat kirjastoja, miten asennat plugareita. Pysytään tässä tutoriaalissa niissä selkeissä jutuissa, mennään ortoon ja sellaisiin vähän myöhemmin ja zibomodiin ja noihin, mitkä on vähän useamman askeleen asioita. Mutta tässä tutoriaalissa käydään läpi ne perusasiat ja tämä ei ole pelkästään ihmeellistä sähläämistä, vaan seuraava maailman ympäri lentoni tulee olemaan lento Moskovasta Tbilisiin ja sitä varten minun pitää asentaa lentokone ja minun pitää asentaa Tbilisin lentokenttä, joten tässä saadaan samalla tutoriaali, kun minä konfaan simulaattoria seuraavaan kertaan. Ihan ensin täytyy tehdä pieni myönnytys, nimittäin oikeasti tämä lento, jonka jolleen tää lennetään Airbus A321:lle. Ja Explainille ei ole mitään asiallista 321, enkä mä omista minkäänlaista 321 Airbusia. Mutta koska tämä on Aeroflot-lento, niin mä katsoin, että no millainen kos fliitti niillä on, ja katsoin, että hei, Aeroflotilla on 5 kappaletta Airbus 332, ja minulla on Airbus 332, ja näin ollen voidaan Airbus 332 lentää, koska sitä tapahtuu tosielämässäkin aina silloin tällöin, että joku suunniteltu konetyyppi muutetaan sen takia, että sinne on tulossa enemmän jengiä, tai koska sinne on tulossa vähemmän jengiä. Se on ihan realistinen skenaario, joten niinhän mä tein viimeksi, kun mä lensin Moskovaan A350, joten se ei ole niin vaarallista. Mitä tarvitset tähän? Tarvitset Explain-asennuskansiosi, joka minulta löytyy tästä. Tarvitset internetyhteyden ja et oikeastaan tarvitse mitään muuta. Ja se, mitä jokaisen kannattaa tietää, on explain.org. Tämä on aika pitkälti monopoliasemassa, mitä tulee Explainin konfaamiseen ja mitä tulee yhteisön. Täällä on foorumit, täällä on niiden kauppa ja täältä foorumin kautta löytyy myöskin tämmöinen kuin downloads. Muutenkin tämä foorumi on mainio paikka rupatella ihmisten kanssa ja siellä löytyy myöskin paywarein, eli maksettujen koneiden tukifoorumit ja kaikenlaisia tutoriaaleja ja muita. Mutta täällä löytyy myös tämmöinen downloads-osio, josta löytyy ilmaisia lisäosia Explainille. Ja täällä on joitakin todella loistavia, erityisesti sinereitä. Sinerit yleensä on täällä aivan mainioita, mutta on myöskin loistavia lisäplugereita, niin kuin esimerkiksi Autogate, jota monet maisemat käyttää, monet maksulliset maisematkin käyttää sitä, ja löytyy kaikenlaista ground serviceja ja paljon kirjastoja, joita sitten tarvitaan noiden lisämaisemien asentamiseen, mutta niitä katsotaan ihan kohta. Mä menen aika nopeasti, koska te voitte sitten kelailla ja katsella vaikka hidastettuna näitä juttuja, mutta tosiaan tämä on se paikka, mistä löytyy valtavasti kaikkea, kuten näkee, niin Explain koneitakin on pelkästään 336 ja kaikki on ilmaisia, mitä täällä on. Vaatii rekisteröitymisen, mutta ei mitään sen kummempaa. Mä en nyt tässä vaiheessa mene tänne sen kummemmin. Me asennetaan tuolta Storen puolelta ostettu kone, tai ladataan tuolta kaupan puolelta ostettu kone, mutta mä lataan sen kehittäjän foorumeilta, koska täällä on uudempi versio siitä, joskin itse asiassa ei sillä ole ihan hirveästi väliä, ja myöskin ground handling täytyy myös ladata, koska muuten ton koneen kanssa ei taida saada ground powereita eikä sellaisia. Elikkä nähdään myöskin samalla plugarin asennus. Ne lataa
samaan aikaan, kun voidaan katsoa tosiaan. Me ollaan lähdössä UUEE:stä ja kun katsoo tätä meidän Explain 11 asennusta, joka löytyy tästä, niin menee Custom Sceneryin ja täällä on kaikki, mitä mä oon asentanut mun Custom Sceneryin, eli aika paljon kaikkea. Ja mä teen yleensä vielä sillä tavalla, että mä en poista mitään scenereitä sitä mukaan, kun mä asentelen niitä, koska miksipä. Koska sit voi käydä justiinsa niin kuin kävi viimeksi itse asiassa tuossa mun lennossa Moskovaan, että mä unohdin asentaa Moskovan, mutta mulla olikin edelliseltä lennolta, mulla oli täällä jo Moskovan noi maisemat laitettuna. Ja täältä löytyy myöskin se paljon puhuttu EFHK, jonka asentaminen on oma tutoriaalinsa sitten. Se löytyy, olisikohan se toi EFHK Helsinki 2016, en muista. Mutta tänne tosiaan Custom Sceneryin menee kaikki. Eli mulla on Sheremetyevo International mulla on, mutta mulla ei ole Tbilisiä. Ja siis sitähän voisi mennä täältä ja etsiä täältä suoraan, mutta mä oon huomannut, että kaikkein helpoin tapa löytää maisema on vaan kun laittaa Explain Scenery ja sit laittaa ton lentokenttäkoodin, eli me oltiin menossa UGTB:hen, niin mä laitan vaan UGTB ja yleensä sieltä löytyy suoraan. No niin. Ensimmäinen, mikä löytyy, on tonne explain.orgin sivulla. Ja monet siis, koska tosiaan explain.orgista löytyy käytännössä kaikki, niin monet explain-käyttäjät puhuukin pelkästään orgista. Ja kaikki tietää, mistä on kyse. Eli täältä löytyy Tbilisi International, se on Microsoft Flight Simulator Conversion, niin kuin ne on aika monet, että ei välttämättä kauhean kaksisia, mutta on parempaa kuin ei yhtään mitään. Rekisteröityminen tosiaan täytyy olla tehty, mutta sitten kun se on tehty, niin ei muuta kuin download this file. Ja mä en kaipaa nyt erikseen georgialaisia teitä, niin mä jätän sen lataamatta. Eli mä otan sieltä ihan vaan ton UGTP Tbilisin. Ja tämä itse asiassa on harvinainen kenttä siinä mielessä, että tää ei vaadi mitään kirjastoja. Joten mä etin jonkun toisen ihan esimerkkinä kentästä, joka vaatii, mikäköhän olisi hyvä, otetaan vaikka, mä lensin sen kylläkin Flight Simulatorissa, mutta täältä tästä löytyy, täällä on Kuusamo-maisema, näyttää ihan hyvältä, huomattavasti parempi kuin se, mikä oli tuossa FSX:ssä, niin täältä löytyykin sitten lista, että you need to have the following scenery libraries in your custom scenery file. Ja näissähän nyt sitten onkin sitten välillä jäljittämissä, että no, onkos mulla sitten kaikki, että sitten täytyy vaan käydä läpi, että 3D People Library löytyy. BS2001 Library löytyy. Tämä on ystävällisesti laittanut nämä AKOS-järjestykseen. Kami de Bels, eli CDB-library löytyy tuosta. European Vehicles Library tuossa. Ja se, miten mä löydän sitten noi, on vaan se, että mä vaikka otan tuolta ton Madagascar Scenery Librarin, ja mä vaan etin Explain ja Madagascar Scenery Library, niin pläm. Se on. Löytyy tuosta ja löytyy tuosta. Toi ei ollutkaan se, mutta Scenery Library, ja se löytyy flightsim.comista, joten sit sen voi ladata sillä tavalla. Elikkä Google on ystävä. Mutta tosiaan UGTB Tbilisiin ei tarvittu mitään, ja siis kirjastot asennetaan samalla tavalla kuin kentätkin, eli siitä ei tarvii huolehtia. Siinä on UGTB Tbilisi, ja siis ainoa, mitä mä käyn katsoa, on se, että okei, se kansio, missä on EarthNav-data, on se kansio, joka täytyy siirtää. Eli tässä tapauksessa ihan toi juuri kansio UGTB
Tbilisi, sen voi heittää semmosenaan tonne Custom Scenery kansioon, plonk. Mulla on nopea kovalevy, niin se kun siirtää sen sisällä, niin ei kestä kauaa. Ja se on asennettu. Se ei vaadi mitään muuta. Ja jos mulla tosiaan olisi ollut jotain libraryja, niin mä olisin saanut siitäkin zippitiedosto, jonka mä olisin vaan sitten sen Scenery-kansion, niin kuin esimerkiksi tuolla on Rusineri, niin mä olisin vaan samalla tavalla raahannut ne vaan sieltä zippitiedostosta tänne. Se ei vaadi mitään muuta. No, mitenkäs sitten lentokoneen asentaminen? Ehkä voittekin arvata. Tuolla oli meidän Jar Design -asennus, Open Me and Read. Siellä löytyy kone. Se on se X-Plane 11 -versio. Se raahataan tän Aircraft-kansioon. Ja blammo! Se alkaa olla valmis. Mä leikkasin tuosta vähän pois, koska siinä on niin paljon pientä tiedostosälää, että siinä kesti hetken aikaa. Ja voitteko arvata? Se on asennettu. Ei tarvitse tehdä mitään muuta. Okei, se täytyy simulaattorissa itsessään se täytyy aktivoida, kun se on ostettu ja kone, niin se pyytää sitten sitä aktivointikoodia, mutta se vaan pyytää sitä ja sitten se laitetaan siihen ja sitten se on asia sillä selvä, joten se ei ole mikään oma erillinen juttunsa. Ja Jar Designin, niin tosiaan jokaisen koneen liverit, eli noi maalaukset löytyy sitten, kun menee sen koneen sisään ja siellä on semmoinen kansio kuin liveries. Ja Jar Designin mukana ei tule mitään muuta kuin niiden oma peintti, joten tarvitsemmehan me nyt tietysti sitten, jos me lennämme Aeroflot 1890, niin tarvitsemmehan me sen tietysti liveritkin. Ja tässäkin Google on ystävä. Minä vaan laitan Jar Design A330 livery Aeroflot. Ja katsos kuinka ensimmäinen tulos vie taas orgiin. Ja siellä on peintti. Myöskin Jar Designin tapauksessa Jar Designilla on se oma Simliveries juttu, eli täällä on Jar Designin oman sivuston kautta tullut nämä, ja täällä on paljon ground handling noita settejä, koska se on niiden, mutta täällä on sitten liveries, 330 liveries, 155, mutta täällä ei oo. Eikö on täällä searchkin? Aeroflot. Niin, täältä löytyy parikin. Tää taitaa olla, veikkaisin, että tää saattaa hyvinkin olla ihan sama kuin mikä oli täällä, koska toi screenshotti taitaa olla ihan sama kuin tässä. Ja sit täällä on myöskin tämä toinen, niin niistä voi sitten valita, että kumman haluaa. Toi näyttää tolta. Se on varmaan ihan sama, mutta mä nyt otan tän täältä orgista. Katsotaan, jengi on. It cannot be! Ilmeisesti se on sitten hyvä. Elikkä taas download this file. Sieltä tulee zippitiedosto. Ja joo, jos näyttää siltä, että sehän latasi nämä kaikki muut kauhean nopeasti ja nyt tulee 60 megaa suhteessa kauhean hitaasti, niin orgi ei välttämättä ole aina se kaikkein nopein serveri, mistä ladata, että periaatteessa mä olisin voinut ladata sen tuolta toisestakin. Mutta sillä aikaa, kun se lataa, niin mä voin näyttää sen, että jos haluaa asentaa jonkun plugarin, tässä tapauksessa mä haluan sinne sen ground handlingin, koska toi 330 tarvii sitä. Ja mulla on siellä niitä muitakin. Se löytyy Resources-kansiosta ja sieltä Plugins-kansio. Ja kuinka asennetaan plugarit X-Planeen? Jälleen kerran zippitiedoston sisältä otetaan se plugari, raahataan se Plugins-kansioon. Ja
Whammo! Se on asennettu. Näin selkeätä. Ja mulla onkin täällä, mulla on täällä AutoGate ja jotain, mitä nää on asentanut. Sitten mulla on X-Squawkboxin asennukset, koska kohta lennetään, kohta mä opettelen lentää, eikö tuolla on X-Squawkbox, kohta mä opettelen lentämään ton Vatsimin kanssa. Ja sit täällä on, olikohan tää XGSC, mä aion ottaa pois sen, joka arvioi niitä laskeutumisia, koska se on selkeästi optimoitu jollakin Cessna 152:lle, ja kun jos laskeutuu vaikka triplalla, niin se näyttää, että olipa paska laskeutuminen, vaikka se oli hyvä laskeutuminen. Mutta joo, silleen laitetaan plugereita, mutta jos haluan, tai kun haluan Jar Designin liveryn, menen liveries-kansioon, avaan jälleen kerran tuon chip-tiedoston, jonka juuri latasin. Siellä on semmoinen kuin Aeroflot, rahan sen tuohon. Whammo! Se on asennettu. Eli oikeasti X-Plane 11 lisäpalikoiden asentaminen on äärettömän helppoa ja niitä on aivan hysteerisesti niitä näitä ladattavia juttuja. Ja ilmasissakin on todella loistavia ladattavia juttuja. Lentokoneita mä en kauheasti ole, koska ne käyttää yleensä sitten X-Planein omaa autopilottia, ja me ei tulla toimeen. Ja muutenkin mä kaipaan vähän järeämpää mallinnusta ennen kuin mä lennän jotain konetta. Mä olen pilannut itseni sillä, että tämä on, mutta periaate on ihan sama. Lataat koneen, raahaat sen aircraft-kansioon, ja sitten jos haluat sinne jotain livereitä, niin etsit ja saat. Jos syystä tai toisesta sille ei ole jotain tiettyä liveriä, niin sitten sitä ei tietysti voi laittaa, että se on tietysti siinä varauksena. Ja tässä näemme suuren ja vaivalloisen työmme lopulliset tulokset. Nimittäin Jar Designin Airbus 330 seisomassa Tbilisin lentokentällä. Kuten epäilinkin, niin ei se nyt ole kaikkein hienoimman näköinen lentokenttä siinä eri, mitä on ikinä nähty, mutta se on siinä ja se on asennettuna, ja en konfannu mitään muuta, käynnistin vaan simulaattorin. Aktivoin kyllä koneen, mutta sen tosiaan vaan on sellainen pop-up-ikkuna, että kirjoitat tähän se sarjanumero, ja se oli siinä. Ja ymmärrettävästi en näyttänyt teille sitä sarjanumeroa. Joten tällainen on prosessi kokonaisuudessaan, X-Planein konfaaminen. Eli kyse ei ole todellakaan vaikeasta asiasta. Mutta seuraavaksi, kun teen konfaustutoriaalia, niin mennään orttoihin ja sitä kautta myöskin sen ihmisten kovasti kaipaavan EFHK eli Helsinki-Vantaan asennukseen. Mutta se tosiaan seuraavalla kerralla, tämä kaikki tällä kertaa, ja seuraavaksi tällä kanavalla varmaan sitten lennetään tänne.